Aamu. Aika on nousta. Mitä voisin pukea päälle? Tässä sängyn päällä on jo valmiiksi keltaiset housut. Minä laitan ne. Nyt minulla on housut. Mitä laittaisin paidaksi? Nyt olen valmis. Nyt pitää katsoa vain reppu. Ei minulla sellaista ole. Mikä se on? Nyt olen valmis koululle. Mennään! Eikä koulu alkaa. Mä haluan chillata. Ihan sama, jos mä myöhästyn. En mä halua kouluun. Herätys, Pikles. Tänään on kouluaamu. Hei, yes! Mä haluankin kouluun. Jee! Minä menen pukemaan heti. Sepä kiva. Me ei käytetä vaatteita. Miksi? En tiedä. No, olen sitten varmaan valmis kouluun. Heippa, äiti. Heippa. Pidä hauskaa ekana koulupäivänä. Joo, pidän. Hei, tänään on koulua. Ei muuten oo. On. Heippa! Herätyskello soi. Pakko nostaa äkkiä ennen kuin myöhästyn koulusta. Nyt minun pitää vain lähteä. Moi! Heippa! Myöhästyn koulusta! Äkkiä ylös, ylös, ylös! On jo tarpeeksi hyvät. Pitää pakata. Eikä. Nyt äkkiä kouluun. Wii! Tänään tunnen olen hyvin kipeäksi. Nenäni vuotaa ja kurkku on kipeä. En mene töihin. Ja tämä on totta. Minä en voi mennä töihin. Mitäs mun oppilaat on ihan pörtejä? Mitäs ne huutaa tunnilla? Juoksee käytävillä. Ihan hirveä. Mut toivotan, että ei oo. Sitten voi lähteä autolla. Moro moro, hei.